Itse Dahlin kiinteistön historiahan ulottuu tuonne pitkälle aikaan ennen rock'n'rollia, eli tuonne kieltolain aikoihin, 30 vuotta ennen rock'n'rollin syntyä. Niels Dahl-niminen teollisuuspamppu vaimonsa Eeva Dahlin kanssa rakennutti vuonna, olisiko se ollut 24, tänne Järvenpäähän itselleen tämmöisen lukaalin ja tehtaa siihen kylkeen. Ja tätä taloa oli urakoimassa veljekset Ulenius. Todennäköisempää saattaa olla se, että nämä Uleniuksen projektit on ollut hääräämässä siinä jälkimmäisessä tässä betonikiinteistössä, josta tämä rakettitehdaskin oli, eli tässä varsinaisessa Dahlin kiinteistössä, jonka niin kuin muusikot tuntevat, joka on ollut bändi harjoitustilana. Oletan, että näin saattaa olla. Faija kertoi kyllä tästä rakettitehtaasta, ja meillä oli lapsena traditiokin hakea sieltä tota ilotulitusvälineitä uudeksi vuodeksi, ja Faija kertoi aika hurjia tarinoita, että siellä oli jotain tussahduksia silloin tällöin käynyt, ja muistan pikkukundina lehdestä lukeneeni, että siellä oli joku hemmat ollut kaiketi, olisiko ne mennyt varkaisiin tai muuten vaan murtautuneet uteliaisuudesta sinne, mutta kuitenkin kaverit oli lentää pöllähtäneet aika pitkälle pellolle, kun siellä oli tussahtunut pahemman jälkeen, ja sitä mä en nyt sitten muista näin tähän hätään, että oliko siinä sitten vähän vakavampaakin jälkeen, että menikö siinä ihmishenkiä vai ei. Joka tapauksessa Fajan osaltahan tietysti ja Uleniusten veljesten osalta olla niin kuin mukana joskus aikoinaan tekemässä kiinteistöä, joka sitten kuitenkin on merkinnyt järvenpääläisellä musiikkiharrastuksella ja varmaan sieltä on ammattilaisiakin noussut aikojen saatossa sieltä kiinteistöstä, niin se on aika merkittävä juttu, että koska nämä kaikki Uleniuksen veljekset, ne oli soittomiehiä. Isäni, eli Alpo Ulenius, joka oli syntynyt vuonna 1912, niin oli banjon soittaja ja soitti muitakin soittimia, lauloi laulusolistina sen aikaisessa orkestereista, jonka nimi oli muun muassa Jazz Band Suez, tanssiorkesteri Pohjola tai sitten myöskin semmoinen kuin Jats Rytmi. Ja samoin isän yksi vanhempi veli soitti viulua, Oiva niminen kaveri, ja sitten Sulo niminen veli, joka on niin ikään peltiseppä niin kuin isäkin oli ja samoin tämä Oiva, niin se Sulo soitti haitaria. Sulosta voi todeta sen verran, että hän lienee Järvenpään kuuluisin urbaani legendojen juoppo peltiseppä, jonka suuhun ja tekemiseksi on pantu varmaan aika paljon sellaisiakin hillittömyyksiä, joita hän ei tosiasiassa ole tehnyt, mutta kuitenkin. Tästä voineen yhteenvetona vetää sen, että Niels Dahlin osuus tämän kiinteistön historiassa oli ehkä vaan tämmöinen alulle paneva ja nimeä antava. Itse Niels Dahlin vaiheesta tämän toisen maailmansodan jälkeen ei oikeastaan mitään hajua. Kirjastosta tosiaan löytyi jotain pientä valokuvaa ja semmoista, mutta ei mitään sen enempää. Järvenpäässä asuu siis nykyään vieläkin Dahl-nimisiä, mutta koitin heistä muutamalle soittaa ja ei ne kyllä tuntunut olevan mitään sukua eikä ainakaan mitään tietoa tämän Niels Dahlin vaiheesta ollut kenelläkään heistä. Musta tuntuu, että kaikesta huolimatta tämä Dahlin kiinteistön nimi on tämmöinen sanapari, joka saa aina jonkunlaisen tunteen aikaan ainakin järvenpäällisessä soittajassa. Ja miksei eräissä kaupungin virkailijoissakin. Eipä siinä mitään, pitää vaan toivoa Dahlille pitkää ikää ja ehkä jonkunlaista lisäarvostusta pientä, koska tonttihan on hieno ja voisin väittää, että jopa kulttuurihistoriallisesti tärkeä. Olisi mukava joskus nähdä, että nämä kaikki talot olisi taas kunnossa, eikä vaan tämä kuvataidetalo. Koska siis käsittääkseni rantatontti Tuusulajärven rannalta on aika tyyris. Pitäkää siitä huolta ja rakastakaa sitä niin kuin mekin rakastamme Dahlia.